potilas tulee tänne terveyskeskuslääkärin vastaanotolle, niin kaikkihan lähtee liikkeelle siitä hänen kertomuksestaan ja esitiedoista. Ja huolellisella tutkimuksella joskus sillä pääsee ihan diagnoosiin, mutta sitten joskus tarvitaan lisätutkimuksia, kuten kuvantamista tai sitten laboratoriotutkimuksia. Työdiagnoosilla tarkoitetaan sairausepäilyä, eli mitä sairautta epäilen, ja sitten se, että mitä haluan ehdottomasti poissulkea. Sitten kun suunnittelun tutkimuksia, niin näiden mukaan mennään, että mitä haluan tutkia. Esimerkiksi luu näkyy röntgenissä, kun taas pehmyt kudos näkyy paremmin ultraäänellä. Lähete on se, missä määritellään, että mikä tutkimus tehdään, millä tavalla, otetaanko esimerkiksi kuvaseisten makuasennossa, ja myös kiireellisyys tulee lähetteeseen. Ja tosiaan tämän tiedon perusteella radiologi, eli kuvantamisen erikoislääkäri, tekee kuvatulkintaa, joten nyt lyhyeseenkin tekstiin pitää mahtua paljon tärkeää. Jotkut tutkimukset vaativat ajanvarausta ja joskus sitten voi vaan mennä kuvantamispaikkaan. Annan aina kirjallista ohjetta, koska joskus tarvitaan valmistelua esimerkiksi syömättömyyttä. Jos vatsan ultraääntä ennen on juuri syönyt, niin sitten joku tärkeä asia saattaa jäädä siinä näkemättä. Kun sitten saavut paikalle hiukan ennen varattua aikaasi, etsit kyltityksen avulla paikan päältä ilmoittautumispisteeseen. Sitten onkin jo varsinaisen tutkimuksen aika, esimerkkinä vaikka ultraääni- tai unitutkimus. Tutkimuksen toteuttaa siihen koulutettu kuvantamisen ammattilainen. Jos sinulla on tutkimuksiin liittyviä kysymyksiä, huolia tai toiveita, henkilökunnalta löytyy varmasti ratkaisut ongelmiisi. Monet eivät ehkä tiedostakaan, että tuloksia tulkitaan kulisseissa monenlaisten huippuammattilaisten kanssa. Esimerkiksi kuvantamisen asiantuntija antaa lausunnon omalle lääkärillesi, joka sitten käy asian läpi sinun kanssasi. Varmista, että sinulla on varattuna aika lääkärillesi tai muu jatkotoimenpide. Lausunto on ammattilaisille tarkoitettu ja se sisältää paljon tietoa ja myös outoja sanoja. Mun tehtävä hoitavana lääkärinä on myös kertoa potilaalle, että mitä sen merkitys on ja mitä se löydös sitten on. Et joskus asiat saattaa olla, että lukee, että on varjoja ja skleroosi lisää, mutta tulos on ihan normaali. Ja mun tehtävä on varmistaa, että potilas saa tämän tiedon semmoisessa muodossa, että hän sen ymmärtää. Mun tehtävä terveyskeskuslääkärinä on myös varmistaa, että tämä tutkimus sitten johtaa siihen, mitä ajatellaan, eli että potilas sitoutuu hoitosuunnitelmaan.